tehtävä paremmasta, pystyy vauhtia pitämään patissa enemmän. Siellä me hävittiin, kun tyynillä voitettiin taas muita. Ja itse asiassa kyllä tällä pystyy pärjäämään tämmöiselläkin traktorilla pienillä muutoksilla. Vauhti meillä on riittänyt muuten ihan kohtalaisesti. Hiekkaa ja hiekkaa, mut ihan kiva päivä. Ihan viimeisiä kilometrejä rupesi puuppaamaan vehe ja kaikki voima hävisi, mutta niin tyyni on meidän päivää, tyyni on hiekkaa, tyyni on sitä mitä me ollaan totuttu ajamaan. Se oli ihan kiva, mä tykkäsin ainakin. Viimeinen päivä tosiaan Touareg-rallissa ja tapahtumia on ollut paljon koko viikon aikana ja tässä on tullut niin kuin hyvin esille se, että se kova vauhti ei ole se, jolla täällä pärjätään, vaan se järkevä ajo ja tarkka suunnistus. Ja paljon ollaan opittu ja asioista ja tämä on ollut aika rankka projekti vetää läpi ja opettelemaan on tultu tätä asiaa, niin kuin katsomaan, että mitä tämä todellisuudessa on. Yeah, I did it! Until the last moment, there was a little surprise because my bike wouldn't start. So 10 minutes before the start, I could take the bike of our friend Connie, and I did it with a GasGas 300, and it was really cool. I enjoyed so much this rally. I think I will come back. Aika hienot fiilikset, kumminkin viikosta selvittiin ehjin nahoin ja vaan pieniä ongelmia pyörän kanssa. Että ihan loistava viikko ollut. Kiitoksia.